joka menee sinne, pitäisi lähettää viestiä. Joo, pomo on tuolla. Niin. Nyt ne tulee. Joo. Nyt ne sukelsi. Ihana näky. Tossa. Kato. Wow. Siis luoja. Kato, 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 kato. Wow. Kato, kato, kato. Kato, nyt ne tulee täältä. Wow. Kato. Ui. Wow. Kato. Oi itku. Jäivät. Tossa ne on. Mahtavaa. Kato. Kato. Ja toi vesikuva just. Ei oo todellista. Kato. Hyvä, kun ne ui tossa edellä. Kato, kato. Siinä se on veden alla. Mahtavaa. Wow. Me oikein näytöksen Joo, teki tuohon. joo. Ne tuli niinku tervehtimään. Kato joo, siellä ihan keekoilee tossa. Joo, tässä oli yksi kun kääntyi kyljelleen. Joo. Et se näki oikein. Kato, kato. Kato. Mahdoton. Wow. Komeeta. Kato, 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 kato. Anna Pekka hyppää sitten. Semmoinen oikein 2 metriä. Kyllä, tulee koko raha edestä. Tulee. 2 metriä. Voi itku mikä näytös. Kyllä. Kato, kato. Kato. Ihan siis hei filmaavat noin. Hieno homma. Hyvä homma, hyvä homma. Makea. Voi itku mikä show. Kato, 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 kato. Siinä ne on. Kato. Ihan on show-porukka täällä. Niin on. Ai se on ihan saanut vähän iskua tonne pyrkköön. Nää on meidän Aquabluun tällaiset koulutetut. Kauko-ohjat. Joo. Nää on nyt. Sen takia se kauko-ohjaamin tähän. Joo. Ja vielä show jatkuu, kato. Tämähän jatkuu tästä. Ja eteen ja taas koko ajan. Kato. Hienosti meni. Kato, joo, toi yksi menee selällä. Ei mene. Joo. Ja sitten tämmönen. Nonni, siinä tullaan. Nonni, oikein show näytös siinä. Ja ympäri, kierrä. Kato. Kato, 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 kato. Upeeta. Pitäisikö näille joo, tosiaan aplodit voi olla hyvä. Lisää hyppyjä. Joo, okei. Metrin loitto. 2 metrin loitto. Se on meidän Aina vauhtia menee. Ympäri tota. On ne hauskaa. Oh. Ne on älykkäitä. Ne ei oo mitään kaloja. Ei oo kaloja.